totta kai tuntuu hyvältä, että saa vielä mahdollisuuden ja kuitenkin kotikaupungissa Porissa ja Essissä, niin totta kai hyvillä fiiliksillä. Tosiaan en ole mikään junnutähti ollut, että kyllä se kovaa työtä se on vaatinut ja semmoista lujuutta, mielen lujuutta, että on jaksanut painaa aina vaan täysillä ja uskonut siihen, että toi joskus vielä aika koittaa. Että toi tavallaan se on ollut ihan kovaa työtä, mitä on tehty vuodesta toiseen. Että se on se oikeastaan se ainoa resepti. Tavallaan ne, että omat vahvuudet totta kai fyysisellä puolella ja se niin totta kai mä haluan tuoda sitä fyysisyyttä, kovaa puolustuspeliä, asennetta, periksantamattomuutta ja toiset tavallaan niiden kautta niin auttaa joukkoja. Tietysti porilaisen Porissahan se on aina ollut se kova työteko ja semmoinen niin kuin kovas arvossa, niin totta kai pyrkii sitä sen kautta viestimään myöskin tai omilla näillä kovalla työteolla, niin pyrkii myös muille viestimään sitä samaa. Ja toi, totta kai nyt kun alkaa vähän ikää jo olemaan, niin yleensä nuoretkin pelaajat, niin ne katsoo vanhempia pelaajia vähän ja ottaa niistä malliin, niin totta kai se niin kuin korostuu vielä entisestään. Olisi kiva taas joukkueen päästä treenaamaan. Että saadaan nyt taas joukkue kasaan ja totta kai se tuo lisää toi fiilis siihen reenaamiseen. Että totta kai odota, että päästään yhdessä aloittaa. Mestismestaruus on se kaikista hienoin, mitä omalla uralla tähän mennessä on. Ja sitten tietysti Ässis liigadebyytti, sen tulee aina muistamaan. Ja sitten meillä oli SCA:ssa, niin toi oltiin hopealla, niin siinä ehkä tavallaan semmoiset hienoimmat hetket uralta. Tietysti kannattaja niin haluaa kiittää tuesta, mitä viime vuonnakin vaikea vuosi, mitä annoitte meille joukkueelle. Ja totta kai toivon, että ensi vuosi olisi taas normaalia ja saatais yleisöä halliin ja sitä kautta lisää fiilistä tunnelmaa tänne. Että kyllä tämä niin kuin nyt viimeistään oppii arvostaa sitäkin, että kuinka hienoa se on pelata, kun hallissa on ihmisiä ja siellä on Mekkalaa. Että totta kai sitä jokainen pelaaja varmasti toivoo, että saatais takaisin se kuudes kenttäpelaaja sinne halliin.